Voitovetäjä! Mä en tiedä mitä tänään teen. Sakko! Siis toi mun isosisko nyt tekee tota. Me ollaan täällä mökissä. Me ollaan lähdetty matkoille. Tänään me lähdetään 12. Hei! Se oli meidän kaverita Maija. Mä olin eilen uimassa. Se oli kun me mentiin mereen, se oli ihan matalaa. Järvi. Tai siis järveen. Me mentiin niinku jotain 5 metriä eteenpäin vielä. Niinku oli ihan jaloihin asti. Noa, No. sano, mitä sä nyt aiot tehdä sitten? No, mä aikoisin näyttää, että niin... Älä lyö mua peppu, se on vaarallista! Seko! Seko! Mä menen näyttää tätä paikkaa. Ota. Nyt on menossa laiturille. Nyt. Joo, nyt jatketaan. Mä menen uimaan. Mut hei, se oli tässä. Muista mä oon Noa ja jos tykkäät, laita peukku. Jos et, laita toinen peukku. Se on valtavan paras asia. Ja se oli Noa ja muistakaa tilaa. Ja jos te haluatte seuraa, niin tää on mun eka video. Mä voin tehdä myöskin lisävideoita joskus. Kun me tänään lähdetään, niin 3 mä teen uuden videon. Moro!